No niin, se on vasta kun on, vaikka elämässä tapahtuu paljon asioita, niin sitä kuitenkin, että pysyy jollain tavalla, niin kuin asiat ei pyöri koko ajan mielessä, niin sitten kuitenkin tuli, kun eilen vaikka oli pitkä päivä, sanottako, että niin kuin, joka läheinenkin ihminen nyt sitten niin kuin vanhempieni jälkeen, niin nukku pois, niin ei sen takia ei ole tullut arvosteluja, mitä lupasin. Ja eilen nyt sit illalla tuli kuunneltu sille jotenkin, ettei ihan vaan pelkkiä seiniä, kun niin tämmönen kuin Venom City julkaisi Legend of Stadion jo 2018 albumi on Veonity, niin. Albumin nimi on Elements Power ja julkaistu 18.2.2022. Ja Veonity vuoden julkaisu oli Legend of Starborn. Semmoinen aika voimakas, helvetin hyvä levy. Sitten tuli 2020, tuli jatko-osa. Sarrovi, ei sekään myöskään ollut huono, mutta hieman vaikka semmoinen, tämä on varmaan niinku kolmas, onko tämä niinku kolmas tähän. Legend oli sitten se oli ensimmäinen, se oli eeppistä semmoista eurooppalaista melopowermetallia, jossa oli Rhapsody ja Hammerfall ja Stratovariuksenkin vaikutteita. Ja ehkä se sitten se Soro oli pikkasen raskaampi silloin aikoinaan ja tämä uusi. Se lyrillinen perustui enemmän todellismaailmaan Sorovissa kuin esimerkiksi kun yleensä lohikärmästä, miekosta ja fantasiasta laulavat ruotsalaisia ovat. Ja tämä seuraava Elements on Power on semmoinen paljon enemmän kuin aikaisempi levy. Se on silmiin pistävän se fantasia-aiheinen on ainakin se kansi. Ehdottomasti ja että todellinen yksittäinen Elements on täysi konsepti, tai siis niin Elements of Power on täys konseptilevystä mutta siinä on niin kuin pojasta, joka lopulta voittaa pahaa ja näkee hyvän ja hyvin todella Veonisin tyylinen levy on klassista ultrametal power metalliahan tämä oli ja mukansa tempaava tarttuvilla melodioilla ehdottomasti. Kappaleet oli ihan semmonen, nyt ei siis tolleen silleen ruvennut miettimään niin kuin aina yleensä, mutta yritti niin kuin kuitenkin piti saada jotta ajateltavaa, niin kuuntelin kuitenkin silleen toisella korvalla, että ihan menevä musiikkiahan tämä on. Tosin en itse muista Veonityn sitä ihan ensimmäistä levyä, mutta se Sorrowin muistan kyllä. Avauskappale Pain to the Realm Reality on ihan kitarat on välittömästi sellainen energinen virtaus. Tulee mieleen, että ehkä joku Rhapsody ja Stratovariuksen sekoitus siitä tuli heti mieleen. Power metalli laukkaahan tää on just semmoista. Vähän niinku Dragon Force ja Rhapsody, lukuiset power muut metallit on tämän tyyppistä. Sitten The Sugseen on sitten tuntuu olevan semmonen vähän Tom Tempo on niinku korkeampi ja mutta kuitenkin niinku semmoista täydellistä power metallin parhautta niinku on niinku tunnettavissa koko levy ajan. Riffit on semmosia, kitarariffit semmosia hyvin, hyvin ruotsalaispainotteisia, voidaan sanoa Hammerfallin ja Sabatonin tapaisia. Ei mikään niin kuin hirveän loistava eeppisen, semmoinen tunnelma on niin kuin katsoisi jotain niin kuin fantasia-elokuvaa, että semmoinen tunnelma on siinä. Siis tämä on periaatteessa ihan niinku huippu hyvä levy, mutta sitten
niin kuin Facing of Water on niin kuin upea kappale. Ja albumilla on todella hyvin rikkaita rumpusooloja ja introt ja kaikki se kitarariffit on intensiivistä, erittäin voimakasta, mutta muista lähtee semmoiselle laukkaavalle rytmille. Ja kertosäkeistöt on tyypillistä power metallia. Legend of Starbornia lähestymistapaus oppii kyllä. Minä ainakin tykkään tuommoisesta ruotsalaisesta Svartetin tuommoisesta metallimeiningistä, että hirveän hyvin noihin melodilliset power metal bändit niihin pääsee niinku sisälle. Siksi kaverit on joskus mulle sanonutkin, että miten sä pystyt kuuntelemaan tuommoista, kun tuo on niin sanottu sukkahousumetallia, mutta en mä sanoisi, että tääkin niin ihan tuommoinen toimiva konsepti on kaiken kaikkiaan. Että jos tykkäätte tämmöisestä, tai siis Veonity on tuttu, niin ehdottomasti tämä Elements of Power kannattaa kuunnella. Että siinä on erittäin hyvät soundit muutenkin niin se ei ole hyvin semmoinen pitkävetteinenkään. 10 biisiä siinä on. Tietenkin jos tarkkoja on, niin aina jokainen siis, että Dragon Force Gamma-ray ja Halloween tietenkin jo. Tietenkin ainahan parannettavaa näissäkin löytyy, että täydellisyyttä, niin kuin, no ja miksi pitäisikin olla täydellisyyttä, mutta siis semmoisena toimivana konseptina tämä levy, niin toimii niin kuin ihan loistavasti. Ottakaa kuuntelu ja kertokaa. Niin. No, mitäs tälle niin kuin annetta niin kuin arvosanaksi? Niin no, mietin pitkään, mutta kun nyt niin kuin oikeasti sanon, niin elämäntilanne on se ollut, niin ei oikein ole silleen intensiivisesti pystynyt ajattelemaan, mutta kyllä me sanoisin, että mitä me eilen kuuntelin tätä, niin kyllä se on se vakio, se 3/5. Ottakaa kuuntelu, hyvät ihmiset. Kyllä minä uskon, että semmoinen, joka tykkää tämmöisestä niin kuin tämmöisestä Bloodbound, Dragon Force, näistä perinteistä melodellista power metallista ratovaroksista näistä, niin saa tästä jotain irti itselleen. Niin, Peonisi ja 3/5.